No niin, sulla on sanotaanko näin muutaman vuoden matka takana tällä hetkellä. Nyt kun sä katsot valmista lopputulosta, niin mitkä on ne päällimmäiset asiat, mitkä sieltä herää mieleen? Tämä on kyllä tosi onnellista olla tässä tilanteessa. Et nyt kun katsoo elokuvaa, niin ehkä mulla päällimmäisenä nousee semmoinen iso ilo ja kiitollisuus niin kuin niitä ihmisiä kohtaan, jotka on ollut tässä elokuvaa tekemässä. Että kun elokuvan lopputekstit pyörii ja siellä on ihan järjetön määrä nimiä, niin sitähän joskus itsekin ihmettelee, että mitä nuo kaikki ihmiset on. Mutta jos mä alan niitä nyt vaikka lukemaan ja muistuu mieleen, että niin toikin tossa, että miten hirvittävän niin kuin iso jengi tarvitaan, että saadaan elokuva kasaan. Ja mä koen suurta kiitollisuutta heitä kohtaan, jotka on aika pitkää päivää tehneet, eivätkä valittaneet. Mä tietysti ohjaajana olen vastuussa aina siitä, että mitenpä se kuvauspäivä menee ja edistyykö kuvaukset. Ja mä olen myöskin vastuussa jossain määrin mielialasta, mikä kuvausryhmässä on. Ja kyllä se mieli on tosi iloinen. Ei se sitä sano, että mä aina niin kuin omista elokuvistani niin nauttisin, mutta kyllä musta tuntuu, että jotain tehtiin oikein, että aika hyvä elokuva on tullut. Kyllä. Luin, että tämä lähti siitä, että sä sait käsikirjoituksen ja tutustuit siihen ja ihastuit ja halusit sitten tehdä sen myötä. Mikä siinä käsikirjoituksessa oli se kaikkein iso juttu, mikä sut sai kiinnostumaan? No kun sehän ei riitä käsikirjoituksessa, että sulla on hyvä idea. Et maailmahan on täynnä ideoita ja aiheita, että tehdäänkö siitä vai tehdäänkö siitä. Mutta jotenkin se käsikirjoitus syntyy siitä, että kun kaksi ideaa tai useampi yhdistyy joksikin uudeksi. Ja se, mikä tässä oli niinku hienoa, oli minusta toisaalta tämä tarina, joka on tämän huippu-urheilijan kohtaaminen, kun se niinku, näiden lasten kohtaaminen. Eli meillä on tämmöinen niinku huippumiekkailija ja sitten meillä on tämmöinen jengi Käpykylän lapsia, jotka ei suurin piirtein ehdota oikeaa vasemmasta, niin kyllähän siinä on jo niinku frustraation lähellä. Ja tietysti teki vaan mieli lukea, että mitenkä tässä käy, että eihän tästä voi muuta tulla kuin törmäilyä, mutta pikkuhiljaa se lähtee sitten kehittymään ja niiden opettajien ja lasten välillä muodostuu ystävyys ja tietysti se oli palkitsevaa lukemista. Mutta sitten tässä on toinen aika, joka on se, että kun tämä kertoo miekkailusta, tai tämä kertoo oikeastaan tästä miekkailukerhosta, niin se aika, missä se toimii Stalinin ajan Neuvostovirossa, joka oli hyvin semmoinen, voidaan sanoa niin kuin parhaimmillaan ankea aika ja pahimmillaan hyvin vaarallinen aika, niin yhtäkkiä se, että tässä on yhdistynyt tämä niin kuin hyvin ihmisläheinen tarina, tämän opettajan ja hänen oppilaidensa tarina ja sitten tämä vaara, mikä tässä on. Että jos vertaa mun aikaisempia elokuvia, Äidistä parhain, Posti ja pappi Jaakobille, niin mä uskon, että katsoja löytää tästä niin kuin monta yhtymäkohtaa. Tässä kerrotaan lapsen ja vanhemman välisistä suhteista tai lapsen ja aikuisen välisistä suhteista. Mutta uutta tässä on tämä tikittävä kello, tämä vaaran elementti. Ja se oli hyvä, koska se sai mut kääntää sivua, mun teki mieli nähdä, miten tässä käy. Samaan aikaan totta kai toivoin, että tämä ystävyys näiden lasten ja tämän opettajan välillä voisi syntyä, mikä ei ollenkaan ensi alkuun näyttänyt varmalta. Tässä oli vaan niin kuin asiat jotenkin loksahtanut kohdalleen sillä lailla, että musta tuntui, että tässä on elokuva. Sulla on tosi tyypillistä sijoittaa elokuvat menneeseen aikaan, hyvin usein 50-luvulle. Onko tässä jotain tiettyä tässä aikakaudessa, mikä kiehtoo? Niin, ei voi sanoa, että se on mun lapsuuteni aikaa. Mä oon syntynyt 71. Mä aina yritän sieltä pois. Mä kyllä ajattelen joka kerta, kun ollaan pystyttämässä niitä lavasteita ja siinä menee aikaan. Että sehän on sillain tehdä epokkielokuvaa, että mikään ei tule valmiina. Mennään tuosta ovesta ulos ja ajatellaan, että kuvataan, niin siinä ei ole mitään, mitä me voitaisiin kuvata. Tämä aika on semmoinen, että niitä vanhoja elementtejä on tosi vähän jäljellä ja mä tietysti aina ajattelen, että olisi niin hieno olla spontaani, olisi hieno vaan kuvata, nyt mulla on idea, mennään ja tehdään. Ja sitähän ei epokki koskaan salli, vaan se vaatii aina sen järjettömän ison valmistelun. Ja mä oon kärsimätön ihminen, mä haluaisin, että olisi valmista jo. Niin mä aina ajattelen, että ei epokkia enää. Mutta sitten siinä on joku juttu, en mä osaa sanoa, miksi ne kolahtaa. Ei epokki sellaisenaan kolahda. Niinkin käy, että kun ihmiset on ystävälliset katsojat on nähneet, että mä oon tehnyt epokkielokuvia, niin ajattelen, että minä lähetän tämän Klaus Härölle, mutta ei se niinku itsestään selvää ole, että se epokki on se juttu. Kyllä siinä täytyy olla se sisältö ja se elokuvallisuus. Että sen niinku mielekkään sisällön lisäksi on tietysti toinen asia, mitä mä aina etsin, on se, että onko tämä elokuvallinen. Ja se ei tarkoita suuria lavastuksia, se ei tarkoita sitä, että me tehdään hovimäkeä, että on hevosia ja rattaita. Se ei ole se juttu, vaan se, että niin kuin tässäkin elokuvassa Miekkailijassa, niin tässä oli sellainen, mikä oli minusta elokuvallista, oli se, että on tämä niin kuin ankea aika, tämä harmaa, niin kuin ahdistava aika. Mutta sitten sen
rinnalle tuodaan tämmöinen miekkailukerho, joka on vähän niin kuin tuli, joka sytytetään pimeässä. Vähän niin kuin tähän harmaaseen kevääseen nyt laittaa, niin kuin, kun ilta hämärtää, sitten me sytytään nuotio, niin miten puoleensa vetävä ja houkutteleva se on, niin sellainen on tämän elokuvan miekkailukerho. Et siinä oli tämä elokuvallinen elementti. Se oli vaan jotenkin, musta tuntui, tarina, joka kertoutuu kuvin. Se on se, mitä mä haen. Ei niinkään, että onko se menneisyyttä vai nykyisyyttä. Tämä oli suomalainen elokuva sinällään, mutta Virossa kuvattu ja iso osa työryhmästä oli virolaisia myös. Minkälainen soppa se oli kokonaisuutena? Sä et kuulemma osaa myöskään viroa. En, ja mä voin tässä teille paljastaa, että mä en ollut käynyt Virossa koskaan. Mun kiinnostus oli ollut sitä luokkaa, että sanotaan, että se oli niin kuin Wikipedia-tasoa. Että Viro, mä tiedän, mä osaan löytää sen kartalta ja mä tiedän Viron pääkaupungin. Mutta mun työt oli aina vienyt Ruotsiin. Mä oon tehnyt yhteistuotantoa ruotsalaisten kanssa. Kyllä se teksti vaan vakuutti niin, että mä, kun sen olin lukenut, niin oli olo vähän sellainen, kun mä onkin kertonut, että jollakin, että tunne oli vähän semmoinen, että kun sä oot saanut vaikka jonkun lipun johonkin arvokkaaseen konserttiin tai matsiin, mihin ei meinaa saada lippua, niin se on vähän semmoinen, että vitsi, nyt mulla on se lippu tässä kädessä, että toivottavasti mä en hukkaa sitä. Että se oli vähän semmoinen, että saisinko mä oikeasti ohjata tämän elokuvan. Tämä tarina on niin hieno. Ja soitin tuottajalle, että voitaisiko lähteä Viroon. Parin viikon kuluttua oltiin Tallinnassa, Haapsalussa katsomassa kuvauspaikkoja ja sen jälkeen onkin tullut reissattua siellä niin paljon, että mä en enää ajattele, kun mä oon Virossa, että onko mä oikeastaan kotona vai matkoilla. Mutta ei siinä soppaa syntynyt oikeastaan, vaan kyllä se, kun meillä oli ammatillinen hieno työryhmä, niin meillä oli muunkin maalaisia, tämähän on niin kuin suomalais-saksalais-virolainen yhteistuotanto, meillä oli muunkin maalaisia ihmisiä mukana kuvaus- ja työryhmässä. Ja siinä kun se työ lähtee käyntiin, niin se on vähän sama kuin jos vaikka on urheilijoita eri maista, että jos kaikki osaa säännöt ja ne on ammattiurheilijoita tai alansa niin kuin osaajia, parhaita osaajia, niin hetki siinä vähän katselee toista, että ketäs nämä on ihmetyyppejä, ja sitten menee niin kuin puoli tuntia, sitten kaikki on, hei, nämä on hienoja tyyppejä, tästä lähtee. Meillä oli äärettömän hyvä tunnelma ryhmässä, ja me tehtiin pitkiä päiviä, ja se, mikä on ohjaajana niin kuin hienoa, ja ehkä antaa toivottavasti jotain myöskin viitettä tulevasta, niin sehän on se, kun on pitkää päivää, raskaat olosuhteet, ja sitten tulee työryhmäläiset puhumaan sulle. Ja sitten tietysti ajattelee, että ne tulee valittamaan jostain, niin ne tulee sanomaan, että hei, on hieno olla mukana tässä tuotannossa, että tämä on niin hieno tarina. Että kun se tarina itsessään niin kun tuntuu merkitykselliseltä tuolla kaiken kiireen ja haasteiden keskellä, niin se on lupaus jotenkin siitä, että no jos nyt tuntuu tästä, niin ehkä sitten kun elokuva on valmis, niin voisi myöskin tuntua samalta katsojalle, että kun hän katsoo elokuvaa valkokankaalta, niin hänestä ei tunnu siltä, että no joo, tämä oli tämmöinen. Hänestä tuntuu, että oho, että mikä lahja, että mä oon saanut nähdä tämän elokuvan. Sellaisia elokuvia mä haluaisin olla tekemässä. Itse saanut nähdä tällaisia elokuvia. Nämä tällaiset elokuvat on syynä siihen, että mä oon halunnut elokuvaohjaajaksi. Ja tietysti toivoisin, että kun on saanut niin paljon elokuvalta, niin voisi antaa myöskin eteenpäin just sen tunteen siitä, että oho, wow, miten hienoa. Monilla ohjaajilla on tällaisia vakionäyttelijöitä elokuvissa, joita ne kierrättää, mutta ilmeisesti sä et tuntenut ketään näistä näyttelijöistä etukäteen, koska he on virolaisia. En tuntenut ketään näyttelijöitä. Päinvastoin nyt tässä hyvin tärkeässä roolissa oli tämmöinen roolittaja. Suomessakin tehdään töitä roolittajan kanssa, eikä roolittaja ei ole agentti. Agentti on sellainen, joka sanoo, että ota tämä minun näyttelijä tästä. Roolittaja on sellainen, joka tuntee hyvin kaikki näyttelijät ja hänen työnsä on niin kuin olla semmoinen, voisiko sanoa, tavallaan hänen kanssa voi pallotella näitä ideoita. Mä oon ennenkin, kun mä oon tehnyt Ruotsissa elokuvia, jossa toki on tuntenut jonkun verran näyttelijöitä, mutta sielläkin on tehnyt roolittajan kanssa töitä just sillä lailla, että olisiko tämä ja tämä, ne on aika samankaltaisia. Jos me otetaan tämä, niin sitten meidän kannattaisi enemmän ottaa tämä. Siis siinä tavallaan käydään samalla lailla, kun sä haet johonkin orkesteriin jotain tiettyä soundia, tai sä haet johonkin urheilutiimiin, sä haet niin tavallaan, että meillä on aika paljon tämän tyyppisiä pelaajia ja me kaivataan tämän tyyppisiä pelaajia. Niin sama koskee näyttelijöitä elokuvassa, haet semmoista niin hyvää kokonaisuutta. Ja tässä mä olin tietysti tavanomaista riippuvaisempi roolittajasta, joka ehdotti näyttelijöitä. Mutta sitten toki mä olen itse käynyt paljon teatterissa, nyt katsonut paljon elokuvia. Ja tietysti lapsinäyttelijöiden kanssa on niin, että sä et koskaan voi mennä katsomaan heitä teatteriin tai elokuviin, vaan sun täytyy koekuvata heitä. Ja niitä onkin, mä tiedän nyt montako sataa, todennäköisesti vähän yli 1000 lasta on ollut
ollut niin kuin tavallaan tässä niin kuin vuoden aikana on tehty näitä koekuvauksia. Eikä se pointti ole siinä, että montako heitä on. Voi olla, että 5 riittää, mutta voi olla, että 5000 ei ole tarpeeksi. Pointti on oikeasti vain siinä, että etsitään, kunnes löytyy sellainen lapsi tai sellainen näyttelijä yleensä, josta tuntuu, että aha, tässä se on. Ja kyllä se roolitus, niin kuin kuka näyttelee tulee rooliin, kyllä se on ehkä se kaikkein tärkein asia elokuvassa. Se on se, joka jättää meihin sen jäljen tai on jättämättä sen. Ja nyt mä oon onnekas, kun mä oon saanut mun mielestä ainakin tehdä tosi hienoja näyttelijän kanssa. Tämä pääosaesittäjä esimerkiksi oli aivan loistava löytö, koska hänessä oli just sellaista niin kuin, tavallaan tosi mukava mies, mutta samalla oli se tietty synkkä puoli sieltä historiasta. Se välittyi hänestä koko ajan. Niin välittyikin, ja hänessä on minusta hän näyttää vähän semmoista surmielaiselta ritarilta. Mutta sitten samaan aikaan niin tämä Märt Avandi, hän on siis Virossa vähän niin kuin putouksen tähdet on täällä Suomessa tällä hetkellä. Että hän ei voi kävellä kadulla ilman, että lapset juoksevat niin kuin suurin piirtein koululuokasta ulos kynä ja paperi kädessä, että tuo antaa nimmaria. Me oltiin joskus hänen kanssaan jossain koulussa katsomassa eikö me oltiin tekemässä vähän testaamassa tekniikkaa jo jossain koulun voimistelusalissa. Ja sitten me oltiin syömässä siinä koulun ruokalassa, niin oviaukko täyttyi niin kuin lapsista, jotka kaikki hihitteli siellä. Niin kuin kaikilla oli kynä ja paperi jemmassa, mutta kukaan ei uskaltanut lähestyä. Hän on siis ihan äärisuosittu. Kadulla ei pysty kulkemaan ilman, että ihmiset tulee moikkaamaan tai juttelee tai ainakin tunnistaa hänet. Suomessa tietysti ei kukaan tunne häntä vielä, mutta hänellä on koomikkotausta. Että hän tekee sketsiviihdettä ja siitä hän on, totta kai hän on näyttelijä teatterissa myös, mutta hän on kaikkein tunnetoin niin kuin tällaisesta niin kuin aika räävittömästä viihteestä. Ja mua kiehtoo jotenkin se ajatus, mulla on ennenkin ollut näyttelijöitä elokuvissa, jotka on niin kuin, tavallaan esimerkiksi ruotsalaisia näyttelijöitä, jotka on tunnettu niin kuin, koomisista rooleistaan. Ja mä jotenkin ajattelen, että jos ne on rohkeita, jos ne niin kuin uskaa laittaa itsensä likoon, sanotaan joku Jopi Ruonansuu, terveisiä Jope Ruonansuulle. Siis unelmoissa olet tällainen kaveri niin kuin joskus isoon rooliin, joka on näin rohkea ja niin kuin, ei niin kuin häpeilemättä laittaa itsensä niin kuin peliin, ei pelkää, niin kuin, ei suojele itseään, vaan ennemmin niin kuin uskaltaa niin kuin nollata itsensä kerta kerran jälkeen. Niin jos tällainen kaveri, niin kuin meidän päänäyttelijä nyt tekee tällainen komediaa, niin mitä jos hän tekee niin kuin yhtä vahvasti heittäytyy draamaan, niin sitten voi tulla vahvaa. Se on jotenkin semmoinen monta tällaista näyttelijää maailmalla. Robin Williams edesmennyt yksi hyvä esimerkki siitä, miten koomikko voi olla hyvin koskettava. Elokuvan teeman mukaisesti ilmeisesti miekkailutreenit oli myös tärkeässä osassa tuotantoa. Joo, siis olisi pitänyt olla mulle, minä kävin tosin vaan 2 miekkailutunnilla. Tämä pääesiintyjä, joka esittää tässä pääosaa meidän elokuvassa, hän treenasi joidenkin kuukausien ajan aika intensiivisesti ja mä olin vähän huolissaan, kun hän muiden töiden takia pääsi aloittamaan aika myöhään. Kyselin vähän hänen miekkailuopettajaltaan, tämmöiseltä kokeneelta miekkailija, vanhemmalta miekkailijalta, että miten hänellä edistyy, niin hän sanoi, että ihan huima kehitystahti, että häntä leimasi meidän päänäyttelijä sellainen, että kun hän ryhtyy johonkin, hän menee siihen 110%, että meidän päänäyttelijä opetteli miekkailun ja sitten myöskin meidän pääosa lapset opetteli miekkailun. Meillä oli mukana lapsia, jotka on miekkailukerhossa ja osas miekkailla, mutta näitä kaikkein tärkeimpiä rooleja sä et voi valita niin, että joku osaa miekkailla, että sun täytyy enemmän valita näyttelijänsä mukaan, mikä hänestä huokuu ja mitä hän osaa ilmaista ja sitten opettaa hänelle se miekkailu, mikä hänen elokuvan takia täytyy osata. Sellainen täytyy nostaa esille, että oli todella kauniin näköinen elokuva visuaalisesti, erittäin hienosti kuvattu. Oliko siinä jotain sellaista niin kuin, näkemystä, mitä lähit hakemaan ja mitä kautta se syntyi? Kyllähän se lähtee itse asiassa aina ennen kaikkea se, miltä elokuva näyttää, niin se lähtee sieltä käsikirjoituksesta. Että jos siellä käsikirjoituksessa on sellainen, niin kuin, jos sinne on istutettu se, että esimerkiksi tässäkin elokuvassa niin on paljon voimakkaita hetkiä ja tunnelmia, niin sitähän me sitten lähdetään etsimään. Sitten se on paljon kuvauspaikoista kiinni. Mä oon aika nirso siinä ja nipo, että millaiset kuvauspaikat on. Että helposti joku saattaisi sanoa, että no, mutta tässähän meillä on vaikka tämmöinen koulu, eikö me voida olla tässä, tai tässä on tämmöinen joku niitty, eikö me voida olla tässä, mutta kyllä sen täytyy sitten olla elokuvaan, jos se tuodaan, niin siinä täytyy olla joku pointti, joku idea, että miksi juuri se koulu tai miksi juuri se niitty. Ja ehkä suurin hatunnosto kuitenkin sitten kuvaaja Tuomo Hutrille, joka on niin kuin äärimmäisen taitava kuvaaja. Ja mä ohjaajana kyllä kerron hänelle, mitä kuvia mä tarvitsen, ja mulla on tietysti ajatus, ja mä jotain hänelle kuvaan, mutta kyllä hän sitten ottaa sen pallon ja ottaa kopin ja se, mikä kuvassa on niin hienoa ja taidokasta ja kaunista, niin se tulee niin hänen taidoistaan. Mutta sitten
tämä on ehkä myöskin tapa katsoa maailmaa, että kyllä mä ajattelen, että vaikka olisi ankeatakin ja vaikka olisi haastavaakin, niin kyllä maailmaan mahtuu tosi paljon kauneutta. Ja musta tuntuu välillä, että me tänä päivänä vähän arastellaan kauneutta, että on paljon taiteilijoita, jotka niinku on tehnyt niinku rumuudesta taidetta, että se on coolia, että hyi yök, kaunis, että tehdään vähän rumaa, niin sitten me ollaan uskottavia. Niin ehkä se on nyt vähän tullut tiensä päähän sellainen, että kyllä musta niinku elämä on sellaista, että kaunis ja ruma vaihtelee. Tässäkin elokuvassa on hetkiä, jotka on niinku vähemmän kauniita, mutta sitten toisaalta, kun tämä on kertomus siitä, että kun löytyy semmoinen yhteinen merkitys ja yhteinen niinku drive, niin kyllä se kauneus sinnekin sitten niinku tavallaan löytää sinne pimeämpäänkin nurkkaan. Ja sillä lailla sitä on tietysti haettu, että se kertoisi tätä tarinaa. Sun elokuvia on luonnehdittu tällaisiksi ihmiskeskeisiksi ja ihmisläheisiksi, jopa hengellisiksi. Niin miten sä itse näet, leimaako se sua elokuvan tekijänä? Niin mä en oikein näe, miten elokuvat vois kertoa mistään muista kuin ihmisistä, että ne ei voi kertoa niinku räjähdyksistä ja lentokoneista. Niissä voi olla lentokoneita ja räjähdyksiä, mutta ne ei voi kertoa niistä. Ellei se ole sitten joku tämmöinen Lenskarit 2 tyyppinen tietysti, mutta niillekin on annettu sitten inhimillisiä piirteitä ja kyllä mä ajattelen näin, että tässäkin elokuvassa, kun tässä kerrotaan niin kuin ihmisten välisestä kohtaamisesta, niin mä toivonkin, että se mikä jäisi mieleen näistä elokuvista on nämä ihmiskasvot. Ja sitten tuosta hengellisyydestä, niin varmaan jossain määrin nämä elokuvat jotenkin viestii jotain sellaista, mikä mulle itselleni on tärkeää, mutta mä ajattelen ehkä itse ennen kaikkea niin, että sillain, joku klassinen elokuva on parhaimmillaan, että me voidaan sanoa, että tämä on tarina miehestä, joka tekee näin ja näin, tämä on tarina naisesta, joka tekee näin ja näin, että nämä ei ole toivottavasti tarinoita asioista tai puitteista, ja mä saan joskus kysymyksiä, että onko nämä sun elokuvat poliittisia tai kantaottavia. No voi olla, että niissä on sitäkin, mutta kyllä ennen kaikkea ne on tarinoita meistä ihmisistä, että me joudutaan monenlaisiin paikkoihin, joudutaan kysymään itseltämme, että onko tästä ulospääsyä, miksi mä oon täällä ja miten mä teen tästä tilanteesta, jota mä en halunnut. Ja silloin tietysti mä toivoisin, että nämä olisi niinku erilaisia, niinku, että nämä olisi niinku, osoittaisi myöskin, että myöskin niinku epätoivoisissa tilanteissa on toivoa. Ja sillä lailla tietysti puhun niinku ihmisenä ihmisille, että mä oon itse kokenut tilanteita, jos mä oon ajatellut, että en mä pääse täältä pois tai mitä mä teen. Ja sitten kuitenkin on löytynyt joku pieni valo ja ulospääsy ja sitten mä oon päässyt jatkamaan ja tietysti näistä asioista haluan puhua, jotka on itselle tärkeitä. Kyllä. Mitkä on ollut sellaisia elokuvia, jotka on suhun koskettanut kaikkein eniten elämän aikana? Tehnyt suurimman vaikutuksen? Kuinka paljon meillä on aikaa? Muutama. Meillä menee pitkään. Varmaan E.T. on ollut ensimmäinen, mutta mä oon ollut silloin ihan lapsi. Mä oon ollut 11-vuotias, kun E.T. on tullut elokuvateattereihin ja mä oon ollut valtava vaikuttuma. Niin muistan ajatellen, että mä oon istunut Helsingissä Bio Maximin parvekkeella ja katsonut, kun lapset menee pyörillä japareita pakoon ja mä oon ajatellut, että oikeasti, että voiko elokuvalla saada jotain näin niin kuin kihelmöivää ja viihdyttävää aikaa, että mä haluan olla näiden kanssa tekemisissä. Sitten, jos mä sanon 3, toinen on aika erilainen elokuva. Opiskeluaikana, kun musta tuntuu, että mun opiskeluista ei tule mitään, että miksi kun mulla on niin hyviä ideoita, niin mun elokuvat on kuitenkin niin huonoja. Eli musta ei ole tähän ammattiin. Mä yritin liikaa. Mä yritän aina niin kuin tehdä niin liian fiksuja kuvia, liian kekseliäitä, epäuskottavia tarinoita. Ja sitten mä opiskeluaikana näin Ville Augustin ohjaaman TV-draaman, joka kertoo Ingmar Bergmanin vanhemmista. Se nimi oli Hyvä tahto. Tämä oli 90-luvun alku. Keskivaiheita. Ja mä muistan, että mä oon katsonut tätä Hyvää tahtoa telkkarista ja ajatellut, että miten tämä voi olla niin hyvä, kun eihän tässä ole mitään trikkejä, tässä on mitään niinku räväkkää, tässä on vain ihmisiä kuvissa ja helkkari hyvä käsikirjoitus. Ai niin, mutta olisiko se sitten siksi, että nimenomaan keskitytään siihen olennaiseen ihmisen kasvoihin ja hyvään tekstiin. Hyvät näyttelijät, hyvä teksti. Ja että jos ET:stä tuli semmoinen elokuvallisuus, niin tästä hyvästä tahdosta tuli semmoinen niin kuin jotenkin, että hei, keep it simple -tyyppinen, että älä yritä liikaa, vaan kerro siitä, mitä tiedät. Ja sitten taas ihan opiskelun loppuvaiheella, kun mä oon ollut tekemässä ensimmäistä pitkää elokuvaa, niin Näkymätöntä Elinaa, niin olin elokuvafestivaaleilla. Ja eksyin ehkä vähän puolivahingossa katsomaan Zhang Yimou'n elokuvaa Tie kotiin. Mä luulen, että mä oon itkenyt puolesta välistä loppuun. Mä oon ollut jotenkin ihan otettu, että miten
elokuvalla voi saada aikaan jotain näin kirkasta ja puhdasta ja välitöntä. Ja jotenkin niin kuin se oli elokuva, se on pienimuotoinen rakkaustarina, joka sijoittuu 50-luvun Kiinan maaseudulle. Tarina, joka oikeastaan on kerrottu niin vaan kuvin ja musiikein, siinä puhutaan hyvin vähän niin kuin kiinalaiseen tyyliin. Ja se on tehnyt sellaisen vaikutuksen, että mä olisin jotenkin ajatellut, että no niin just joo, vähemmän on enemmän, että keskity olennaiseen kuvaan, näyttelijöihin. Äläkä niin kuin tee tarinaa liian monimutkaiseksi. Siinä onkin sellainen, mihin mä pyrin, että tarina ei olisi liian monimutkainen. Mikään ei ole niin kauheata katsottavaa kuin sellaiset amerikkalaiset dekkarit, missä niin kuin mustapukuiset miehet jahtaa toisiaan ja vartin kuluttaessa enää tiedä, kuka mustapukuinen mies jahtaa ketään. Siis liian vaikeat juonet, jos ei se ole vitsi tietenkin. Sitten se voi olla hauskaa, jos niin se heitetään ihan läskiksi. Mutta siis yksinkertainen tarina, joka on yksinkertainen, muistettava, mutta jotenkin inhimillistä kosketuspintaa löytyy ja se menee syvälle ja sitten tämä kerrotaan kuvin. Siinä. Kerro vielä lyhyesti loppuun, mitä haluaisit sanoa niille ihmisille, jotka on siinä 2 vaiheella. Lähteekö ne katsomaan Miekkailijaa? Niin, että tulkaa sitten vaan hakemaan rahat takaisin, jos ette tykkää. Ei, mä uskallan kyllä sanoa, että jos mä nyt, mulle näytettäisiin sitä elokuvaa, niin tämä on sellainen elokuva, että kyllä mä varmaan aika pian sanoisin, kun mä tapaan jonkun tutun, että hei, mene katsomaan. Mä uskon, että mä tykkäisin tästä itse, että ainakin olen yrittänyt tehdä sellaisen elokuvan, josta itse pitäisin, ja nyt merkit kyllä näyttää, että joku muu kuin minäkin on tykännyt, että suosittelen. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia. Vaadake, turniir! Mis kohas? Leningradis. Mis seal Leningradis on? Моя жизнь висит на волоске, а ты летишь?